veteestä. Kauheasti ruvetsi masentamaan eräänä aamuna. Se oli aivan uskomatonta kohtaa. Minä tunsin masennuksen piston rinnastani ja sitten uskomaton, kun minä masennoin niin syvästi, että se oli aivan uskomaton tunne. Se oli semmoinen sensaatio, mitä järisytti luita ja ytimiä. Minä koin, että olin suunnattoman masentunut ja masennuksen pistos meni suoraan sydämeeni. Se meni suoraan sydämeeni, jonka jälkeen minä jäin kotiin istumaan vuosikausiksi ja olin vain koneen ääressä ja surfailin Fincheria ja Eliottenia. Tämä oli sanoin kuvaamaton tunne. Minä yhpäyksin maailmaa vastaan. Masennun.